Moikka! Me ollaan SwanIT Oy, suomalainen asiantuntijayritys, erikoistettu verkkoratkaisuihin ja työaseman ylläpitoon. Meillä on tosi tärkeää, että me opitaan tuntemaan asiakas, liiketoiminta sekä henkilöstö- ja IT-tarpeet, jotta me voidaan ne tekniset yksityiskohdat sitten teidän kanssa pistää kuntoon. Jos olette menossa pilveen, olette jo pilvessä tai IoT-ratkaisut on teille tärkeitä, mä uskon, että meistä on teille paljon apua. Nykyään verkkopalvelut voi myös tilata palveluna, eli teidän ei tarvitse itse omistaa verkkolaitteita, jolloin niiden tietoturva ja toimintavarmuus säilyy parempana. Eli olkaa yhteydessä meihin, vetäkää hihasta tai soittakaa, laittakaa viestiä, niin pistää yhdessä hommat kuntoon.